Lapsosi ja maan, hetken pesässä, kanssasi sun, ajan kodissa, yhdessä rakennetun. Siellä taivuimme toisimme kiinni, kuin kaksi oksaa, rannan puissa, kaksi sitkeää oksaa, vuosien tuulissa. Hetken siteiksi toisillemme, nuoliksi rakkaudelle, turvaksi lapsillemme, puroksi kaikkeudelle. Kateiden siunatessa matkaa, syyspurolla paljon kerrottavaa, ennen talven tuloa, sit se uinuossaa, luonnon huomassa, hallan haltioitten, peiton suojassa.